Tervetuloa kuuntelemaan viidettä opetusta juurrutettu protestantismi opetussarjassa, jossa tarkastellaan tällä kertaa kirjettä Diognetokselle. Eli aikaisemmin olemme käsitelleet Jaakobin kirjeen opetusta vanhurskauttamisesta ja sen sopusointua protestanttisen vanhurskauttamiskäsityksen kanssa. Sitten käsittelimme Ignatioksen seitsemää kirjettä, jonka jälkeen sola scripturaa ja roomalaiskatolilaisuutta siltä osin. Ja sitten viimeksi Didaken tätä manuaalia katsoimme. Ja nyt vuorossa on kirje Diognetokselle. Me olemme lähestyneet näitä varhaiskristillisiä kirjoituksia kunnioituksella ja nöyryydellä. Ja me olemme tietoisia siitä, että Kristus rakensi seurakuntaansa ensimmäisinä vuosisatoina. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä tulee olla tietysti tämä konkreettinen yhteys tuohonkin aikaan. Ja samaan aikaan protestanttina me painotamme, että ei-kanonisten kirjoitusten luonne on hyvinkin rajallinen. Kirjoitukset, jotka ovat jääneet meille apostolisen ajan jälkeen, sanomme jopa niinkin suoraan, että ne ovat erehtyväisiä ja samassa kategoriassa ihan oman aikamme kirjojen kanssa, olemukseltaan ja luonteeltaan. Ja tietyssä mielessä meidän tulisi vielä ymmärtää nämä varhaisen ajan rajoitteet ja oman aikamme suuremmat siunaukset ja etulyönnit Raamatun kokonaisvaltaisessa ymmärtämisessä. Eli me emme lähde siihen mystiseen ajatukseen, joka ei oikeastaan ole kovin vakuuttava, että mitä lähemmäs menemme apostoleja, sitä luotettavampia ovat Raamatulle uskollisempia ne kirjoitukset ovat. Ja samaan aikaan emme mene toiseen ääripäähän ajatellen, että ei siellä ole mitään tai että meidän ei tarvitse löytää sieltä mitään samaa ja näin poispäin. Itse asiassa me emme halua lähestyä näitä millään ylpeällä asenteella, vaan ymmärtäväisyydellä ja arvostuksella niitä kohtaan, jotka aloittivat tärkeiden asioiden pohtimisen Raamatusta ja niiden selittämisen. Heidän ei tarvitse aikaisempien sukupolvien siis sanoa asioita juuri niin kuin me nyt sanoisimme ne 2000 vuoden pohdiskelun jälkeen. Tämä olisi kohtuutonta. On kohtuullista vain kysyä, onko heidän uskonsa apostoliseen oppiin ytimeltään sama riippumatta eri ajasta, paikasta, yleisöstä ja oppineisuuden määrästä. Ja nyt tässä tarkastelemme yhtä kauneinta kirjettä, omasta mielestäni kaunein, näistä varhaiskristillisiltä ajoilta, kirje Diognetokselle. Me emme tiedä kirjeen kirjoittajan identiteettiä, emmekä tarkkaa aikaa, mutta yleisesti tämä sijoitetaan noin puoliväliin toista vuosisataa. Ja tämä on kenties varhaiskristillisistä kirjoituksista lähimpänä tätä apostolista ja protestanttista kristinuskoa hyvin oleellisilta osilta. Ja on mielenkiintoista, että Jumalan kaitselmuksessa tämä teksti löydettiin Konstantinopolista vuonna 1436, noin 80 vuotta ennen massiivisen kirkonpuhdistuksen alkua, ja noin 20 vuotta sen jälkeen, kun reformaattori Jan Hus kärsi marttyyrikuolemaan. Ja tätä kirjeen merkitystä ei voida painottaa liikaa. Vaikka jotkut protestantit väärinkäyttäisivätkin joitakin myöhempiä kirkkoisiä ja yrittäisivät pakottaa heistä itsensä kopioita, joka on väärin, se ei toimi. Se ei toimi protestantille, se ei toimi katolilaisille, se ei toimi ortodoksille. Vain epärehellinen lukija löytää tästä varhaisesta kirjeestä tukea Rooman tai idän pelastusopille. Koska kirje yksiselitteisesti opettaa Kristuksen eläneen sijaiselämän ja kärsineen vaikuttavan sijaiskärsimyksen monien puolesta, jotka seisovat Jumalan edessä yksin Jeesuksen luetun vieraan vanhurskauden varassa. Ja objektiivisesti tämä kirjoittaja opettaa pelastusta yksin armosta, yksin uskon kautta, yksin Kristuksen
työn tähde. Ja kirje Diognetokselle on apologia, eli kiivailu kristinuskon puolesta. Se jakautuu aloitukseen luvussa 1, väärän uskonnon epäonnistumisen osoitukseen luvussa 2-4, kristittyjen elämän todelliseen olemukseen luvut 5 ja 6, kristinuskon oppiin Jumalasta ja pelastuksesta 7-9 ja sen implikaatioihin 10-12. Joten käydään tähän kiinni. Ensin katsotaan väärien uskontojen epäonnistumista. Arvoisa Diognetos, olen pannut merkille, miten kiinnostunut olet kristittyjen tavasta palvella Jumalaa. Teet heitä koskien selkeitä ja harkittuja kysymyksiä. Mihin Jumalaan he luottavat niin, että tätä palvoessaan he kaikki halveksivat maailmaa ja ylenkatsovat kuolemaa? Hehän eivät hyväksy kreikkalaisten pitämiä jumalia ja kavahtavat juutalaisten taikauskoa. Millaista onkaan heidän keskinäinen kiintymyksensä? Entä miksi tämä uusi kansa tai elämäntapa on syntynyt vasta nyt eikä aiemmin? Tervehdin ilolla tätä kiinnostustasi ja pyydän apua Jumalalta, jonka vallassa puhuminen ja kuuleminen on, asetellakseni sanani siten, että hyötyisit kuulemastasi niin paljon kuin mahdollista ja ettei tapasi kuunnella tekisi minua murheelliseksi. Eli ensimmäinen luku mainitsee Diognetoksen, jolle kirja on osoitettu, ja nämä kysymykset, jotka Diognetos on esittänyt. No, kristittyjen näkyvin tuntomerkki koskettaa tämän mukaan uskollisuutta Jumalalle. He kieltäytyivät palvelemasta muita jumalia, eivätkä eläneet tätä aikaa varten. Lihallinen menestysteologia ei ollut osa varhaista kristinuskoa, vaan heidän asenne kärsimystä ja kuolemaa kohtaan oli alistuvaista, sillä he seurasivat Kristuksen jalanjäljissä. Ja maailma ei ole ystävämme, eikä sen himot ja sen nautinnot. Yhdyskuntamme on taivaissa ja rakkautemme kohde on kääntynyt synnistä vanhurskauteen. Ja nyt seurakunta on kristityn lähin perhe, vahvempi kuin fyysinen veri, ja vastaavaa keskinäistä kiintymystä ei ole maailmassa. Olemassaolomme tarkoitus löytyy Jumalan ylistämisestä oikealla tavalla ilman taikauskoa. Tämä yksi opillinen huomio myös koskettaa Jumalan kaikkivaltiutta sanan kuulemisen ylitse, koska tässä kirjoittaja anoo Jumalalta, jonka vallassa on todistamisen vaikuttavuus ja hengellinen kuuleminen. Eli usko ja kääntyminen ovat Jumalan vaikuttava lahja, kuten Matteus 11.25-27 Jeesus sanoi. Kertoessamme evankeliumia meidän tulee olla riippuvaisia siis pyhästä hengestä. Samaan aikaan me tahdomme tietysti inhimillisesti tehdä kaikkemme, jotta edustamme totuutta oikealla ja selkeällä ja viehättävällä tavalla. Toinen luku alkaa selkeällä kutsulla mielenmuutokseen. Jokainen ei-uskova on koko elämänsä jokaisena hetkenä vailla tekosyitä. He tuntevat Jumalan, mutta ovat kääntyneet epäjumaliin. Ja vain tämän totuuden hyväksyessä voi ihminen alkaa kuulemaan totuutta. Kirjeessä sanotaan, tule siis ja puhdistaudu kaikesta, mitä olet ennalta oppinut ajatusten erittelystä. Hylkää harhaan johtavat hyödyttämät tapasi ja tule uudeksi ihmiseksi alusta alkaen. Olethan itse suostunut uuden opetuksen kuulijaksi. Älä siis tyydy katsomaan vain silmilläsi, vaan käytä myös järkeäsi nähdäksesi, millaisia ovat olemukseltaan ja muodoltaan ne, joita te pidätte jumalina ja nimitätte jumaliksi. Eli kristinusko ei ole vain yksi vaihtoehto muiden joukossa, se on kaiken elämän ja tiedon välttämätön lähtökohta. Ilman sen ilmoittamia totuuksia ihminen ei löydä totuutta ja voimaa, kuten ensimmäinen korintolaiskirje luku 1 painottaa. Vastakohta on tietysti myös totta. Jos ihminen suostuu kuulemaan Jumalan sanaa, niin kuin se todellisuudessa on hänen eikä ihmisen virheetön ilmoitus, hän löytää selityksen elämän suurimpiin kysymyksiin. Kristinusko ei ole puhdasta järkeä vastaan, joka lähtee liikkeelle Jumalan pelosta. Usko
on ihmisen autonomista ja syntistä järjen väärinkäyttöä vastaan, joka ajattelee, että puhdas järki on jotain, joka on erossa Jumalasta. Jumalan antaman järjen käyttäminen vilpittömästä totuuden etsimisessä johtaa kirjeen mukaan oikean lopputulokseen koskien epäjumalia, joka kuuluu näin. Eikö yksi niistä ole samanlainen kivi kuin ne, joiden päällä kävelemme? Ja eikö toinen ole metallinen patsas, joka ei juuri eroa arkikäyttöön takomistamme esineistä? Eräs puolestaan on lahonnutta puuta. Jokin niistä taas on hopeaa ja tarvitsee vartijan suojakseen, ettei sitä rosvottaisi. Raudasta tehdyt taas rapisevat ruostuneina, eivätkä savesta valitut ole juuri kummoisempia kuin ne esineet, jotka on tehty varsin vaatimattomaan häpeälliseen käyttöön. Eikö kaikki nämä ole vain katoavaa ainetta raudalla ja tulella taottua? Eivätkö nämä esineet ole saaneet muotoaan veistäjän takojen hopeasepän tai keraamikon käsissä? Eikö niin, että ennen kuin ne saivat nykyisen muotonsa ammattilaisten käsittelyssä, kukin niistä olisi yhä muokattavissa muodoltaan toisen kaltaiseksi? Eikö samojen ammattilaisten käsittelyssä syntyisi samoista materiaaleista samankaltaisia esineitä vieläkin? Edelleen, eivätkö ihmiset voi jälleen tehdä näistä teidän palvomistanne tavaroista aivan tavallisia käyttöesineitä? Eivätkö ne kaikki olekin kuuroja, sokeita ja elottomia, pelkkiä tyhjiä kuoria, jotka ovat vailla aistimuksia kykenemättömiä liikkumaan? Eivätkö ne kaikki lopulta mätäne ja häviä? Niitä te kutsutte jumaliksi, niitä te palvelette ja palvotte. Lopulta alatte itsekin muistuttaa niitä. Eli kristinuskon Jumala on täysin uniikki. Häntä ei voida verrata pakanoiden epäjumaliin, jotka ovat rajallisia, paikallisia, fyysisiä tai osa kosmosta. Kristinuskon Jumala on luoja. Ennen häntä ei ollut ketään eikä mitään. Kaikki mikä on, on Jumalan luomistyön ja suunnitelman seurausta. Häntä ei voida sekoittaa luomakuntaan, eikä häntä voida verrata siihen. Mutta kuitenkin hän on kaikkialla läsnä, sillä hän on henki. Hänestä ei saa tehdä veistoksia, kuvauksia, maalauksia, ikoneja, eikä häntä saada palvoa sellaisten kautta. Exodus 20:4-5. Älä tee itsellesi Jumalan kuvaa, äläkä mitään kuvaa, älä niistä, jotka ovat ylhäällä taivaassa, älä niistä, jotka ovat alhaalla maan päällä, äläkä niistä, jotka ovat vesissä maan alla, älä kumara niitä, äläkä palvele niitä. Eli toisin kuin pakanat, kristityt eivät tehneet patsaita ja veistoksia Kristuksesta ennen kuin kauan apostolisen ajan jälkeen väärän palvonnan ja taikauskon kasvaessa. Ja siitä käytiinkin kirkkohistoriassa taistelu, suuri kirkolliskokous, joka piti kyllä itseään täysin ekumeenisenä, tuomitsi ikonit, kunnes sitten myöhemmin tuli seuraava, joka taas sanoikin, että tämä itse asiassa onkin apostolista, ja tietysti siitä ei ole todistetta, ja Johannes Damaskolaisen teos, joka on suomeksikin ikoneista, ei sitä Raamatusta pysty osoittamaan. Kyseessä on ihmistraditio. Vaikka Kristus ilmestyi jo Vanhassa testamentissa ihmismuodossa nähtävänä Herran enkelinä, ja vaikka Mooses sai nähdä Jumalan kirkkauden, kukaan ei uskaltautunut kahlitsemaan tätä ilmoitusta taiteen keinoin, ja Uusi testamentti jatkaa siitä. Kristus ilmoitti palvonnan tapahtuvan hengessä ja totuudessa, ja miten tämä totuus ilmoitetaan ja miten siinä kasvetaan, on yksinkertaisesti sanan kautta Johannes 17:17. Sana tuli lihaksi, ei taiteeksi, ja tämä kirje todistaa epäjumalan palvontaa vastaan hyvin samalla tavalla kuin psalmi 115 ja päättyy näihin raittiisiin sanoihin. Minulla olisi paljonkin sanottavaa siitä, että kristityt eivät ole tällaisten jumalien orjuuttamia. Jos nämä esimerkit eivät jotakuta vakuuta laajemmastakaan esityksestä, tuskin on hyötyä. Kirjeen 3. ja 4. luku käsittelevät juutalaisten tapoja. Alussa tunnustetaan se, minkä he tekevät oikein. Juutalaiset kyllä sanoutuvat irti edellä kuvatuista palvontamenoista ja tekevät oikein palvoessaan yhtä Jumalaa ja pitäessään tätä kaiken Herrana. Mutta juutalaiset palvovat silti Jumalaa väärin.
He ajattelevat heidän palvontansa omaavan ansiota ja Jumalan mielistyvän heidän lahjoihinsa heidän itsensä tähden. He kuvittelevat uhraavansa hänelle veren, käryn ja polttouhrin avulla ja niiden myötä osoittavansa hänelle kunnioitusta, mutta eivät näin tehdessään mielestäni lainkaan eroa niistä, jotka osoittavat kunnioitusta mykille esineille. Yhdet antavat palvontansa sellaisille, jotka eivät kykene ottamaan sitä vastaan, toiset taas luulevat antavansa jotakin sellaiselle, joka ei tarvitse mitään. Erityisen kritiikin kohteena hänellä on juuri seremoniallisen lain noudattaminen ja ympärileikkauksesta ylpeileminen, kaikki Jumalan luomaan hyvää ja kiitoksilla vastaanotettavaa. Ympärileikkaus ei ole todiste valinnasta tai erityisestä rakkaudesta kirjoittajan mukaan. Ja tämä kritiikki nyt saattaa kyllä kärsiä siitä, että se ei ole tässä kirjeessä riittävän tasapainoinen ja kvalifioiva. Gerhardus Voss mainitsee, kuinka monet kirkkoisät väärin ymmärsivät seremoniallisen lain rangaistuksena, joka annettiin kultaisen sonnin palvonnan tähden, ja ehkä tässä on jotakin vastaavaa ajatuksen siementä. Kenties tälläkin kirjoittajalla oli hyvin todennäköisesti vajavainen ymmärrys vanhasta testamentista. Sama ongelma on myös tänään. Kristittyinä me emme usko tietysti, että seremonialliset lait olivat tarpeettomia tai kirous, tai että ympärileikkaus ei ollut välttämätön Jumalan käskemä liiton merkki, joka sinetöi hänen erityisen rakkautensa lupauksia. Me emme kiellä näitä asioita. Ne olivat armon välineitä. Ja me ymmärrämme kuitenkin kirjoittajan kritisoivan oikein nyt näiden käytäntöä ja väärinkäyttöä, varsinkin kun Kristus on tuonut täyttymyksen ja uuden liiton. Ja luku 4 ja 4 on myös täysi vitsi kehuskella pienen lihanpalasen poiston olevan todiste valinnasta ja siitä, että Jumala sen vuoksi rakastaisi heitä jollakin erityisellä tavalla. Eli tässä hän on ihan oikeassa, hän kritisoi näihin asioihin luottamista Jumalan armon sijaan. Sitten kristinusko elämässä ja opissa. Luvut 5 ja 6 käsittelevät kristityn identiteetin paradoksi. Se ei ole sidottu maahan, kieleen tai tapoihin. Ajattelun lähtökohdat ovat saaneet todellisen vallankumouksen kuitenkin. Jumalan sana, ei inhimilliset opit, määrää nyt heidän vakaumuksensa. Ja samaan aikaan he elävät arkista elämää oman kansansa tavoin niin pitkälti kuin on synnittömästi mahdollista. Erityistä huomiota saa kristillisen avioliiton ja seksuaalietiikan merkitys. He menevät naimisiin ja lisääntyvät kuten kaikki muutkin, mutta eivät hylkää jälkeläisiään, siis lapsiaan. Vaikka he ovat ruumiillisia, he eivät elä ruumiillisten himojen mukaan. Eli tuonakin aikana kohdun hedelmään saatettiin suhtautua vapaaehtoisena asiana, mutta kristillinen oppi ihmisestä törmäsi tätä vastaan. Jokainen ihminen on luotu Jumalan kuvaksi hänen toimestaan, eikä jälkeläisiä saa siis hylätä tai surmata. Synti luonto-opin valossa myös ruumilliset halut eivät ole yhtä kuin rakkaus, eikä halu johonkin asiaan tee siitä hyväksyttävää, tarpeellista tai oikeutettua Jumalaa kirkastavaan ja täyteen elämään. Tämä kummastuttaa luonnollista ihmistä. Samaan aikaan kristityt rakastavat ihmisiä, jotka vielä elävät synnin vallassa. He rakastavat kaikkia, mutta kaikki halveksivat heitä. Heitä ei tunneta, mutta heidät tuomitaan. Ja vaikka heidät tapetaan, heidät tehdään eläviksi. Monin tavoin kirjoittaja tuo seuraavaksi esille totuuden, että mitä enemmän seurakuntaa vainotaan ja tuhotaan, sitä enemmän se myös menestyy. Uskon totuus tulee selkeämmäksi ja kristittyjen tulevan kirkkauden todellisuus ja ymmärrys kasvaa. Kuudennessa luvussa todetaan, että kristityt ovat maailmalle sitä, mitä sielu on ruumiille. Sielu asuu ruumiissa, mutta ei ole maailmasta kotoisin. Tämä on opillinen kreationistinen kannanotto sielun alkuperään. Jumala luo sielun henkilökohtaisesti, eikä se ole vanhemmilta fyysisesti peritty asia, niin kuin myöhempi traduktio-oppi väitti.
Kirjoittaja jatkaa sielun ja ruumiin analogiaa, puhuen vanhurskaan sielun, eli hengen ja lihan välisestä sodasta. Liha vihaa sielua ja kapinoi sitä vastaan, vaikka ei olekaan kärsinyt sen puolelta vääryyttä, sillä sielu hillitsee sitä sen omilta himoilta. Samoin maailma vihaa kristittyjä, vaikka he eivät ole tehneet sille vääryyttä, he ovat kyllä asettuneet vastustamaan sen nautintoja. Ja nyt ironistahan on se, että moni ajattelee toisen elämän valintojen ja tapojen vastustamisen olevan vääryyttä. Tämä on ajatus vailla minkäänlaista perustaa todellisuudessa. Vääryyden konsepti vaatii objektiivisen standardin, joka on ihmisestä ja yhteiskunnasta riippumaton ollakseen todellista. Ja vain Jumala voi antaa tämän standardin, ja siten vääryyttä on vain se, mikä on ristiriitaista hänen ilmoituksensa kanssa. Eli kristityt tekevät lähimmäisiään kohtaan oikein, kun he elämällään ja suullaan todistavat Jumalan tahdosta. Me olemme veljiemme vartioita, ja me olemme, meihin vaikuttaa se henkilökohtaisesti, mitä joku toinen tekee, oli se sitten piilossa tai ei, koska me elämme yhteiskunnassa ja se vaikuttaa koko tämmöiset, mistä esimerkiksi saarnaan sunnuntaina nähdään, se, että yksi henkilö tekee aviorikoksen, vaikuttaa koko kansaan. Ja siitä vastataan myös yhdessä sen mukaan, miten siihen reagoidaan. Positiivisia opillisia vakaumuksia kuudennessa luvussa ovat sielun kuolemattomuus, nykyisen maailmanjärjestyksen katoavaisuus ja taivaan todellisuus. Luku 6 ja 8. Kuolematon sielu majailee keskellä kuolevaisuutta samalla tavoin kuin kristitytkin vielä oleskelevat muukalaisina katoavassa maailmassa, kunnes saavat taivaissa katoamattoman kansalaisuuden. 7. luku aloittaa varsinaisen opillisen jakson kirjeessä, ja ensimmäisenä kirjoittaja käsittelee oppia Jumalasta ja luomisesta. Ja 2. Sen sijaan kaikki valtias ja kaiken luonut näkymätön Jumala on itse lähettänyt taivaista totuuden sekä pyhän ja ymmärryksen ylittävän sanansa ihmisille ja istuttanut sen heidän sydämiinsä. Tätähän ei ole tehnyt lähettämällä ihmiselle jonkinlaisen virkamiehen, sanansaattajan tai taivaallisen päällikön, jonkun maallisista asioista vastaavan tai jonkun, joka on uskottu taivaallisen hallinnon hoitovastuu. Sen sijaan hän lähetti hänet, joka on suunnitellut ja tehnyt kaiken olemassa olevan, jonka kautta hän teki taivaat, jonka kautta hän asetti merelle sen ääret, jonka kaikkia salaisuuksia maailmankaikkeuden elementit uskollisesti seuraavat, josta aurinko ottaa mitan päivittäiselle kierroksilleen, jota kuu tottelee loistaessaan yöllä, jota tähdet tottelevat kuuta seuratessaan, jonka kautta kaikki on järjestetty, rajattu ja alistettu, taivaat ja kaikki mitä taivaissa on, maa ja kaikki mitä maassa on, meri ja kaikki meressä on, tuli, ilma, syvyys sekä korkeuksissa, syvyyksissä ja niiden välissä olevat asiat, tämän hän on heille lähettänyt. Eli kirje opettaa Jeesuksen täyttä jumalista olemusta, aivan niin kuin Ignatioskin kirjeissä. Jumala on olemukseltaan näkymätön, kaikkivaltias, totuus ja pyhä. Sana eli poika on ilmoittanut tämän ihmisille erityisellä tavalla. Ja nyt sana ei ole luotu olento, edes korkea enkeli, vaan hän on luoja. Jokainen atomi universumissa on hänen omistuksessaan aivan niin kuin isän. Ja tämä raamatullinen kristologia jatkuu luvussa selkein sanoin. Jumala ei lähettänyt poikaa tuomitsemaan maailmaa, vaan sen sijaan Jumala lähetti hänet lempeydessään ja hellyydessään, niin kuin kuningas lähettää poikansa, joka myös on kuningas. Jumala lähetti hänet Jumalana. Jumala lähetti hänet ihmisenä ihmisten keskelle. Jumala lähetti hänet pelastajana. Hän lähetti hänet suostuttelemaan, ei pakottamaan, sillä vastentahtoinen pakottaminen ei ole Jumalalle ominaista. Jumala lähetti hänet kutsuakseen, ei karkottaakseen.
Hän lähetti hänet rakkaudesta, ei tuomitakseen. Jumala kyllä lähettää hänet vielä tuomitakseenkin, kuka kykeneekään kestämään hänen saapumisensa. Ensin hän käyttää analogiaa kuninkaasta ja tämän pojasta, mutta välittömästi tunnustaa analogia rajallisuuden ja varjelee väärinkäytöltä todeten asioita, jotka eivät ole mahdollista eri olemuksen omaavista ihmisistä. Hän on Jumala, joka tuli ihmiseksi. Hän on pelastaja ja ylin tuomari, joka on mahdollista vain Jumalalle. Jesaja 43:11. Ja pelastuksen metodia selittäessä kirjoittaja harmonisoi Jumalan kaikki valtiuden ja myös hänen myötätuntonsa ja pitkämielisyytensä syntistä kohtaan. Näin se toimii yhdessä. Pelastava usko ei ole pakkopullan syöttämisen seurausta, vaan Pyhän Hengen työn vaikutus järjellisen ihmisen sielussa evankeliumin kauniin ja sydämen vakuuttavan kutsun seurausta. Hosea 11 jae 4. 8. luku painottaa Jumalan tuntemattomuutta. Tunteakseen hänet on Jumalan ilmoitettava itsensä. Hän ei ole tuli, vesi tai joku muu elementti, vaan yksikään ihminen ei ole Jumalaa nähnyt tai tuntenut, vaan Jumala on itse ilmoittanut itsensä. Hän on antanut ilmoituksensa uskon välityksellä ja on ainoa väylä Jumalan näkemiseen, sillä Jumala on kaiken Herra ja tekijä. Tämä on yhtä hebrealaiskirjeen kanssa, joka sanoo, että ilman uskoa on mahdoton olla otollinen, sillä sen, joka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Ja Jumalan muuttumattomuudesta kirjoittaja sanoo, hän ei ole ainoastaan ihmisrakas, vaan myös kärsivällinen. Hän on aina ollut tällainen. Nyt ja vast edeskin hän on armollinen ja hyvä, lempeä ja totuudellinen. Hän yksin on hyvä. Ja seuraavat jakeet ovat nyt syvällisiä ja ne todistavat kirjoittajan ymmärryksestä koskien Jumalan iankaikista säädöstä ja Jumalan sisäistä suunnitelmaa. Luku 8 ja 9. Keksittyään mahtavan ja ennennäkemättömän suunnitelmansa, hän ilmaisi sen ainoastaan pojalleen. Niin kauan kuin hän piti tämän viisaan suunnitelmansa salassa ja itsellään, vaikutti hän olevan välinpitämätön meitä kohtaan ja hylänneen meidät. Nyt hän on paljastanut suunnitelmansa rakkaan poikansa kautta ja ilmoittanut sen, mikä on ollut valmistettuna alusta saakka. Kirjoittaja puhuu Jumalan iankaikkisuudesta asti olleesta suunnitelmasta, sillä hän on juuri puhunut Jumalan muuttumattomuudesta. Se, että isä ilmaisi tämän pojalleen, kuulostaa hyvin paljon lunastuksen liitolta, opilta, jonka reformoidut teologit avasivat myöhemmin suuremmalla tarkkuudella ja selkeydellä. Ja näissä jakeissa ei ole mitään hereettistä, ymmärtäessämme kirjoittajan kuvaavan asioita, joita ei voida ihmiskielellä kuvata ilman vajavuuksia. Isä antaa ilmaisee jotakin pojalle ja näin poispäin. Kuitenkin on selvää, ettei totuus Pyhästä Hengestä valitettavasti ilmene oppilauselmissa koskien Jumalaa. Tämä on yksi tämän kirjeen vajavuuksia. 9. luvussa ilmenee kirjoittajan puhdas evankeliumi ja apostolinen pelastusoppi. Ensimmäiseksi hän ilmoittaa totuuden koskien syntiä ja ihmisen turmeltuneisuutta. Luku 9 ja 1. Hän ei myöskään hyväksynyt aiempaa vääryyden aikaa, vaan muovasi nykyisen oikeamielisyyden ajan. Näin me tuona aikana jouduimme häpeään, olimme omien tekojemme tähden arvottomia elämään, jotta meitä nyt pidettäisiin arvollisena Jumalan hyvyyden vuoksi. Osoitimme selvästi, että omin avuin emme voi päästä Jumalan valtakuntaan, mutta Jumalan voimalla se on meille mahdollista. Eli ihminen ei synny hengellisesti kykenevänä. Jokainen ihminen osoittaa elämällään, että Jumalan valtakunta ei ole heidän saavutettavissaan omasta tahdosta tai voimasta. Meidän meriittimme elämään on negatiivinen. Me olemme arvottomia elämään. Ja nämä sanat kaikuvat tietysti Jeesuksen puhetta Nikodemukselle, jossa tietysti
kirjoittaja siten tietää Pyhän Hengen työn ja totuuden. Ilman uudestisyntymistä kukaan ei näe taivasten valtakuntaa. Tämä uudestisyntyminen on mahdollista vain Jumalan voimasta. Kirjoittaja ymmärtää ihmisen syntisyyden opettamisen olleen yksi syy sille, että Kristus ilmestyi vasta tuhansien vuosien jälkeen luomisesta. Oikealla ajalla Kristus kuitenkin syntyi lunastamaan meidät lainkirouksen alta. Ja kaksi, kun meidän vääryytemme mitta täyttyi ja kävi täydellisen selväksi, että maksun aika oli käsillä, odotettavissa oli rangaistus ja kuolema, tuli hetki, jolloin Jumala viimein paljasti hyvyytensä ja voimansa. Ja nyt seuraavissa sanoissa ilmenee apostolinen opetus pelastuksesta, yksin armosta, yksin Kristuksen luetun vanhurskauden tähden, joka vastaanotetaan yksin uskon kautta. Hän otti itse kantaakseen meidän virheemme ja antoi oman poikansa maksuksi puolestamme. Pyhän laittomien puolesta, syyttömän syyllisten puolesta, oikeamielisen väärämielisten puolesta, katoamattoman katoavien puolesta, kuolemattoman kuolevaisten puolesta, mikä muu olisikaan voinut peittää syyllisyytemme kuin hänen oikeamielisyytensä. Kenessä muussa meidät lainrikkojat ja jumalattomat olisi muka voitu vanhurskauttaa kuin yksin Jumalan pojassa. Miten miellyttävä vaihtokauppa tämä onkaan. Tutkimattomat ovat Herran työt, hänen ystävällisyytensä yllättää. Niin vain monien rikkomukset suljettiin yhteen ainoaan oikeamieliseen, ja näin tämän yhden oikeamielisyys korjasi monien vääryydet. Tosiaan, hän on päättyneenä aikakautena osoittanut, miten meidän luontomme on kykenemätön saamaan elämää osakseen. Nyt hän on kuitenkin paljastanut pelastajan, jolla on voima voimattomien pelastamiseen. Eli poika on maksanut velan. Hänen pyhyytensä kattaa kaiken laittomuutemme, ja hänen syyttömyytensä annetaan peittämään meidän syyllisyytemme. Kirjoittaja sanoo, vain Kristuksen vanhurskauden peittävän syyllisyytemme. Tämä on monergistinen pelastusoppi. Jumala yksin ilman meidän apuamme ja ansiotamme pelastaa meidät Kristuksen ristin työn nojalla. Eli pelastuksessa on kyseessä todellinen vaihtokauppa. Me saamme omaksemme jotakin täysin itsellemme vierasta. Ihminen on kykenemätön, mutta Jumala on kykenevä. Halleluja. Hesekieliltä kerran kysyttiin, voivatko nämä kuolleet luut herätä eloon. Tämän kirjeen kirjoittaja vastaa totisesti, ne voivat. Lopuksi kirje käsittelee oikeaa vastausta evankeliumin kuulemiseen. Hän kutsuu Diognetosta. Ensimmäiseksi hänen on opittava tuntemaan isä. Ja Jumalan rakkaus ihmistä kohtaan, joka on ilmentynyt ainutsyntyisen pojan lähettämisessä. Hänen tykönsä tuleminen johtaa rakkaudessa vaeltamiseen. Mahdatko tietää, millainen ilo täyttää sinut, kun opit tuntemaan hänet, ja miten rakastatkaan häntä, joka on ensin rakastanut sinua. Rakastamalla sinusta tulee hänen hyvyytensä jäljittelijä. Äläkä ihmettele, voiko ihmisestä tulla Jumalan jäljittelijä. Jumalan tahdon avulla se on mahdollista. Jumalan jäljittely ei ole alistamisessa tai rikkaudessa. Se sisältää lähimmäisen taakkojen kantamisen, ystävällisyyden ja jakamisen tarvitseville. Rakkaus johtaa myös kestävyyteen vainoista huolimatta. Ja tämä on kirjoituksen oppi pyhityksestä. Oppi iankaikkisesta helvetistä, johon Kristuksen ulkopuolella olevat joutuvat, on myös tässä kohtaa ilmiselvästi tuotu. Tämä tuli kiduttaa loppuun saakka niitä, jotka sille luovutetaan. 11. luku sisältää maininnan apostolin auktoriteetista. Apostolista oppia tulee julistaa ja levittää uskollisesti. Ja totuuden ymmärtäminen on Kristuksesta ja armosta lähtevistä.
No onko tämä virheetön totuus löydettävissä yksin raamatusta vai myös nyt verbaalisesta traditiosta sen rinnalla? No, kirjoittaja puhuu kirjoituksista. Ja 6. Lain pelolle lauletaan nyt ylistystä, profeettojen arvo ymmärretään, evankeliumeissa ilmaistu usko lujittuu, apostolien perintöä varjellaan ja kirkon ilo ponnahtaa korkeuksiin. Laki ja profeetat viittaavat vanhan testamenttiin ja evankeliumit pluraali on Uuden testamentin evankeliumit ja sitten apostolien perintö viittaa luonnollisesti kirjeisiin. Ja tämä vahvistuu viimeisestä luvusta, jossa sanotaan, kirjoituksissa ei turhaan teroiteta, miten Jumala alussa istutti tiedonpuun ja elämänpuun keskelle paratiisia. Apostoli ymmärsi tämän merkityksen ja tuomitsi tiedon, jota sovelletaan erillään elämään johtavasta totuuden säännöstä. Hän sanoo, tieto tekee ylpeäksi, mutta rakkaus rakentaa, eli lainaus ensimmäisestä korinttolaiskirjeestä. Ja kirje päättyy julistukselliseen doksologiaan. Pelastus ilmoitetaan, apostoleja arvostetaan, Herran pääsiäinen tulee, aikakaudet yhdistetään ja sidotaan maailman kanssa yhteen. Sana nauttii opettaessaan pyhiä ja isä kirkastuu hänen kauttaan. Hänelle kunnia ikuisesti, aamen. Ja nyt tuomiolauselma. Kirje Diognetokselle opettaa puhdasta apostolista evankeliumia. Kirje on vahva todistus evankelisen uskon syville juurille historiassa, ja kirjeen pelastusoppi on vastoin Trenton kirkolliskokouksen oppeja, eikä se sisällä mitään kohtaa, joka todistaisi Rooman oleellisten oppien olemassaolosta, kuten kiiras tuli, Marian synnittömyys ja ruumiillinen taivaisin ottaminen, rukoukset pyhille tai paavin virka. Ja objektiivisesti kirjeen sisältö tukee protestanttista kristinuskoa, eikä sen sisältö ole missään kohdin tätä vastaan. Kirjeestä puuttuu kuitenkin syvällinen ja selkeä ymmärrys pyhästä hengestä ja vanhan testamentin seremoniallisesta laista, ja tämä avautuikin vasta myöhemmin. Tämä on hyväksyttävää kirkon varhaisen vaiheen tähden. Kiitos kun kuuntelit. Ole siunattu Jeesuksen Kristuksen nimessä.